Tervehdys YouTube-yhteiskunta ja Existence Gladi. Unboxausvideota vedetään tämän tässä taas. Jaffa-kina on mun parinani ja avauskohteena on WWE 2K18 NAF Edition 15 Years of John Cena. Ja no, tämän, jos joku miettii tämän hintaa, niin no, en sanota suoranaisesti, mutta aivan liikaa. Vaan innostuin ehkä turhan paljon, vaan mä sen vaan kerran ostan tämmösiä, jos tyyliin ensi vuonna tai milloin ikinä vaikka Undertaker nimeltään Hall of Fame tulee joku Undertaker Edition, niin se on pakko saada, mutta arvasin. Jos viime vuonna on joku, vaikka sanotaan nyt, no, Triple H Edition esimerkiksi, niin sitä nyt varmaan ei tuostuu, silloin riittää perusversio, kun nyt tuli tämmönen, niin katsotaan mitä täältä löytyy. No, tässä on sun sakset, mut mä... Käsii voimin kaikki vaan. Mulle siis on herrasta. Älä hyvä mies. Menee rikki, kun hajotetaan tolla lailla. Hiikot pois siitä. Näytämme tuota itse boksia, millainen se nyt on tosta. Niin, täällä on John Cenan erinäköisiä logoja, laatikko täys. Kaikennäköistä merchandisea, mitä sillä on ollut, catchphrase ja over the years. Hustle, loyalty, respect, never give up, see nation, never give up. You can't see me. Perusjuttu. Perusjuttuja jo. Noki, mitä sen alta voi odottaa siis? Ensimmäisenä tossa varmaan ite peli, jossa mielestäni Seth Rollins on kannessa, eikä John on Cena. Vaikka kaiken järjen mukaan siinä pitäisi Cena olla, mutta kun Cenahan oli jo 2K15 kannessa, niin miksi laittaa uudestaan? Sen paskimman kannessa, niin kuin ja niin kuin tossa näkyy, niin includes Kurt Angle, koska Kurt Angle oli tämän vuoden pre-order bonus, mikä kyllä meidän suomalaisille ei vissiin tarkoita yhtikäs mitään. Eipä oikeesti. Ja kun tossa lukee Deluxe Edition, niin en nyt ala näitä muoveja tässä ottaa pois, mutta toivottavasti, että sisällä varmaan on toi Season Pass-koodi. Sitten. Mikäs tässä on? Super card. Nää on. Onkohan nää tää niinku jotain... Tää on toi WW Supercard, toi peli, mobiilipeli. Niin aivan se mobiilipeli juttu. Ja nyt kun sä luet ton QR-koodin, mitä valitettavasti ne ei voida teille näyttää, niin tästä saat yhden John Cenan, yhden Rob Van Dam-kortin, yhden Batista-kortin ja Cena NAF Cardpackin. Joo, näitä WW Supercard-peli tosiaan. Mitäs tää toisella puolella oli? Tää on Saksasta. Saksaks? Interesting. No joo. Onko tää Saksasta alun perin tää boksi tai jotain? Mä tää tulee vähän isompi juttu. Oho. Mitäs? Mitäs hän pitää sisällään? Mitä? 2K18. Näyttää lupaavalta. Tämmönen pahvi juttu tuli tuolta. Näytä. Täällä on varmaan joku... Arkkia vai mitä tää? Ei artbookki. Ei, tää on lasinen. Johnson on nimmarin varustettu. Collectible contains actual piece of ring canvas from the... Nyt on nätti. Joo, tosiaan valokuva John Cenasta vissiin... Nimmareineen. Nimmareineen. Veikkaisin voittamassa 2016 World Championshipia AJ Styleselta. Olisiko just ollut tuolla... Avaakin just tuolla Royal Rumbleissa 2017, mistä tuossa on sitten kankaan pala siitä kehästä, missä tämä matsi tapahtui. Sulla on likaset sormet, kun sä koskettelet sitä nyt jotain rasvapalloja. Pitää putsata se toi jälki, kyllä hyppi. Jaa. No on pakko hiittänyt katsoa tätä. Sitten onkin jo viimeinen itemi, eli tämmönen... En... Ihana! Johnsona figuuri. Ihana! Sillä ei näytä melkein olevan kaulaa ollenkaan. Näin se on paidan takia, vaan se näyttää sille... Mullahan on sama se yksi tää mun Master Chief-figuuri, se on Halo Vitosesta. Sillähän oli se, kun sillä on semmonen viitta. Oliko se Halo Vitosesta jo? Sillä on se viitta, niin se näyttää sitten, että se huppuu sinne viittaan. Se on Ja toi naama on kyllä vähän sen tota... Vai oliko se vaan minä? No, figuurilaatu, mitä sä odotat? No, kyllä sitä parempaakin voisi olla, mutta no niinku, jos vertaa toi naama tuossa noin tuossa boksissa ja sitten tää ukon naama tolleen noin, niin ei ihan mätsää yksi yhteen. Mut siis, hetkinen.
Pitäisikö täältä olla vielä jotain? Noi vissiin, mut ne on varmaan ton itse pelin sisällä. Katsotaan no, sieltä. Avataan pelin muovit nyt sitten kuitenkin ja katsotaan mitä siellä on sisällä. Mitä se on syönyt. Ja nämä ei sitten sovellu lapsille. Nää otetaan sulta pois. Tästä lisää supercard-koodia. Deluxe Edition Pack Season Pass. Onko tää se? No, tää oli siis Season Pass-koodi. En nyt näytä sitä koodia, mutta siis koodi on tämmöisessä lappusessa. Sitten tässä on ohjekirja. Tai lähinnä tämmönen, mikä näkee sieltä tämmöset perusvaroitusläpäläpät joo. Tai no, as much of an ohjekirja as you get these days, niin kuin et pelkkää pientä tylsää turhapäiväistä tekstiä koko paska. Ei edes kuvaa ohjaamista tai kontrolleja tai mitään. No mikä mua ei mietit, että kun tässä kuvassa kuitenkin tossa näkyy nämä. Näitä ei ollut koko pakkauksessa. Onko jäänyt vielä jotain? Ei täällä kyllä mitään enää oo. Sanotaanko tässä, että no, siinä on vielä Deluxe Pack ja sen pitäisi olla noin mukana. Kun eikö sähän otit sen niin sanotusti kalleimman version? What? Nyt ei kyllä myy yksi yhteen. Mäkkärin piilomainonta. Ei ole sponsoroitu. Vai olisiko noin niin tarkoitus edustaa noita supercard-kortteja justiinsa? Ja mä just sanoin sulle silloin, kun sä tilasit tänne, että mä pöllin sulta noin kaikki batista jota, ja nyt niitä ei anneta mulle! Miks te teitte tänne? Jaa, no oli miten oli, niin siinä Enough Edition, ja no vaikka siihen rahaa meni, niin pelkästään oikeastaan voisi sanoa, että tämä on kyllä semmonen hieno osto, melkein kannatti jopa maksaa. Mä voin tosiaan apikuri ottaa kyllä sulta sitten. Et sä kuitenkaan sillä mitään tee. No väännetään siitä ehkä kätte myöhemmin, mutta no niin, aloitetaan. Bring it on! Son of a bitch! No, mutta tätä myöten niin ensi kertaan